Meillä on digiautossa ollut aika monia citymaastureita koeajettavana. Tälläkin kertaa meillä on Audilta Q5. Viime vuoden puolella Lauri ajoi hybridiversion, mutta nyt meillä on koeajettavana dieselmoottorilla oleva. Saimme siis TDI-version tuosta Q5:sesta, mutta siinä edessä on semmoinen kummallinen koukero. Se taas mahdollistaa, että sillä voi tehdä näin. S5 on siis selvästikin jotain vähän muuta kuin mitä kaduilla näkee päivittäin. Ulkopuolelta tämä näyttää hieman tavallista Q5:sta ärhäkkäämmältä ja ehkä hieman muhkeammaltakin. Toki tästä löytyy myös helppokäyttöisyystoimintoja, kuten sähköisesti toimiva takaluu. Konehuoneeseen on sijoitettu 3-litrainen V6 turbodieselmoottori, joka kehittää 313 hevosvoimaa. Vääntö sen sijaan on 650 newtonia. Huippunopeudeksi on rajoitettu 250 kilometriä tunnissa. Ja kiihtyvyys, citymaasturi 5,1 sekuntia 0-100. Penkit ovat nahkaa ja hyvin kuppimaiset, kuten tämän tehoiselle autolle sopiikin. Siltikin esimerkiksi reisituki riittää loppuun asti ja muutenkin näissä on mukava istua myös pitkällä matkalla. Ohjaamon osalta tämä ei juurikaan poikkea muista Audeista. Tyylikäs, hienostunut, ehkä vähän pelkistettykin. Miltä tämä SQ5 sitten tuntuu ajaa? No, laitetaan auto käyntiin ja kokeillaan. Mikäli näet SQ5:n kuljettajan, niin mitä todennäköisimmin hänellä on jotakuinkin tämmöinen ilme. Ja miksi sitten? No, sen takia, että tämä on vain niin fantastisen hyvä ajaa. Heti ensimmäisestä kaasun painalluksesta lähtien, jota muuten ei tarvitse tehdä kovinkaan paljon, niin tuo moottorin ääni, joka kuuluu ei kovin lujaa, mutta kuuluu kuitenkin tänne ohjaamoon, niin se on jotain mannaa korville. Tästä johtuen hyvin usein tuleekin painettua kaasua ihan muuten vaan
risteyksissä. Jotta kuulee tuon mukavan 3-litrasen turbodieselin murahduksen tuolta. Mutta se äänistä. Miltä tämä sitten muuten tuntuu? No, penkki on hyvin tukeva. Nahkapenkki. Täältä istuinosasta se ei ole hirveän voimakkaasti sivutuettu, joten tähän käyminen ja poistuleminen on hyvin helppoa. Mutta sitten täältä selkäosasta niin nämä sivuttaistuet on voimakkaammat. Ratti on aika paksu ja sitten tästä puolien kohtaa niin tämä on hieman muotoiltu, että kädet sopivat tuohon sitten paremmin. Ja tästä on oikein mukava pitää kiinni. Nappeja tässä ei ole paljon, eli se on oikein hyvä. Rullaat molemmilla puolilla, eli tämä ratti on aika paljon tätä perus Audia. Takana on nämä läppävaihteet, mistä voi sitten halutessaan käyttää tuota automaattivaihteistoa, joka on muuten 8-portainen. No, miltä se sitten tuntuu, kun tällä lähdetään kiihdyttämään vähän nopeampaa vauhtia? No, jotakuinkin jotenkin tällaiselta. No, ei sentään. Hymyhän siinä on päällä. Mutta hiukan yli 5 sekunnissa 0-100 on kyllä semmoinen vauhti, että 2500 kiloa painavalta maasturilta se on kyllä melkoinen saavutus. Tästä löytyy myös tuo start ja stop -järjestelmä, eli liikennevaloihin pysähdyttäessä auto sammuttaa itsensä. Ja kun jalka nostetaan pois jarrulta, niin auto käynnistyy automaattisesti. Kaupungissa liikennevaloista lähdettäessä tämän kanssa saa olla kyllä erittäin varovainen, koska 50 kilometriä tunnissa on sen verran pieni nopeus tämmöiselle autolle, että siinä ollaan kyllä todella nopeasti. Eli käyttää vähän kaasulla jalkaa, niin siinä vaiheessa sitten ollaankin jo sallituissa nopeuksissa. Auton moottori on 6-sylinterinen, mutta tässä on kulutuksen ja päästöjen vähentämiseksi sylinterien leputustoiminto. Eli kun ei tarvita kaikkia 6 sylinteriä, niin silloin ajetaan 4:llä. Jotain pientä moitittavaa toki löytyy myöskin tästä fantastisesta autosta. Ovien tiivisteissä on jotain aukkokohtia, jonka takia kura pääsee leviämään sieltä jonkun verran noihin ovien reunustoihin. Eli ei sittenkään ihan täydellinen. SQ5:sta maastoautoksi? Nähtävästi ei. Palataan siis takaisin kadulle nautiskelemaan.